Heissan. Ajattelin esitellä tänään minun frisbeegolfini. Näin ihan kauhean hyvä frisbeegolfaama. Tai sitten varmaan yksi Suomen surkeimmista. No, tämä on tämmönen markkeri. Tytön kanssa kokeiltiin silloin viime viikon lauantaina heitellä näitä on 2 kappaletta. Niin, että miten hyvin näillä lentää, vaikka nämä on oikeasti myös tarkoitettu sitä varten, että kun se frisbeegolf tippuu johonkin, niin tämä laittaa siihen kohtaan ja sitten siitä voi jatkaa niin kuin aina eteenpäin. Jokin lensi ihan hyvin, ainakin tytölle. No sitten on tämmönen Evolution Link. Tämän ostin Topmanilta. Putteri 2301. No ei sano mulle yhtään mitään. Joku, jos tietää vähän paremmin noista frisbeegolf-juttuista, niin voi kertoa sitten, että onko nämä hyviä vai täysin surkeita. Sitten tämmönen Distance Magician 6402. Discmania. Mikä tuli driveri, äskeinen. Sitten tämmönen Sensein keltainen putteri. Tuossa ei ole mitään näitä numeroita. Ja no sitten oli toinen Magician. Tässä ei ollut numeroita. Tuossa toisessa on tää samanlainen 6402. Sitten näistä mä tykkään eniten näissä midrange kiekossa. Nää on semmosia ihan tasaisia. Ups, kyllä näkyy muuten minun puhelinnumero tuolta takana. Tosi koepättäistä. Midrange. Kattelin yhden videon, missä ne semmoset ihan ammattilaiset, tai en tiedä onko ne ammattilaisia, mutta semmosia, jotka on pelannut jo monta vuotta, niin heittelin just tää semmonen niin aloituspakkaus. Niin mä en niillä lensi hyvin, mutta sitten kun itse yrittää heitellä, niin sitten näitä minne sattuu. Ja sitten tämmönen Maestro. Ja tämäkin on midrange 4302. 2021. No. Tai 22. Niin yksi kaveri mulle kertoi tuosta frisbeegolfista ja käytiin silloin näitä Kuusamoon frisbeegolfeja, niin frisbeegolf-ratoja käytiin katselemassa. Ja siitä se ajatus vähän niin kuin lähti, mutta vieläkö osaisi heittää ne niin sinne päinkään, niin se olisi ihan hyvä. Ne meni tuonne ja sitten ne lähtee tuonne ja joskus erittäin harvoin tuonne oikeaan suuntaan. Niin tänne kävi vielä ostamassa tämmönen repun. Prodigy. Tämä oli 24 € normaali hinta ja takaisin oli se tarjous, oliko se 25%. Eli ei 19 €. 19,99. Se on hyvä, että se on vetoketju. Tuonne saa laitettua pyyhkeen ja niin tuo evästä. Sitten juomapullolle oma paikka. Sitten toinen tämmönen pikkutasku. Ja sitten on vielä tämmönen niinku isompi, että mihin sitä mahtuu kaikki. Mitä olisi näinpäin. Oli tuossa lapussa, että 16 näitä kiekkoa mahtuu, mutta mulla on tuossa nyt 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kappaletta. Ja tähänkin saa menemään rahaa. Täällä on vielä joku tämmönen kovikin juttu. Tänään vasta kävi ostamassa tämän. Sitten pitää tietenkin pyyhe olla mukana ja vähän evästä. Ja niin. Tämä on paljon parempi kuin tuo, mitä mulla on aikaisemmin ollut. Mäpäs näytäisinkin. Kierrätysmyymälästä ostanut tämmösen. Tämän mä oon käyttänyt pari vuotta. Tämä on muuten ihan hyvä, mutta tässä ei ole mikään näköistä, että saisi kiinnittämään. Ehkä jos on tarran laittaa tuohon tai jotakin muuta, mutta ostin nyt tommosen ihan oikean repun tuolle. Tuohon on laitettua ruokaa ja toiselle puolelle vesipulloja. Sitten on tämä läppä tässä. Nyt on ainakin ihan kunnollinen tuo laukku. Ja repusta mä tykkään muutenkin paljon enemmän tämmöisestä olkalaukusta, kun se on aina edessä. Kuusamossa on keskustassa on 1. Sitten Kuusamon Tropiikilla on toinen frisbeegolf-rata. Sitten semmoinen kuin Hirsikankaan rata. Se on tuolla ravirejan lähellä.
Sitten Rukalla taitaa olla 2. Ja Käylässä oli kans 1. Mitäs täällä on muuta? No nyt jos kävisi ostamaan omaa tuonne, niin että vois harjoitella aina välillä. Tänään kävin Taivalkoskella, siellä oli elomarkkinat ja Taivalkoskella oli itse parempi ilma kuin täällä Kuusamossa. Siinä on 64 kilometriä, niin siellä oli musta pilvistä, mutta Taivalkoskella ei satanut ollenkaan. Tästä kun mä lähdin ajamaan takaisin Kuusamoon päin, niin ei tarvinnut ajaa kuin joku muutaman 10 kilometriä eteenpäin, niin heti ruvesi vähän tihkuttamaan. Ja sitten kun laitetaan pyyhkiäisulat päälle, niin sitten voi sade loppua ja taas se alkaa ja taas loppua ja taas alkaa. Ei oikein osannut päättää. Olin pari tuntia siellä Taivalkoskella, kävin Jalavan kaupassa ja siellä ostin kahvia ja sitten pullaa, niin maksoi 7 €. Oli aika kallista. Kävin kiertelemässä, kun se on tosi vanha kauppa, niin näytti olemaan jopa verkkokauppakin, että niin, jos ei ole niin käyntiä Taivalkoskella, niin sitten voi sieltä verkkokaupan kautta ostaa. Ja nyt siellä oli kans joku 25% tarjota semmoinen alennuksia, niin olisi ollut tosi netit kengät, mitkä olisi ollut hyvät niin vaikka tanssikenkinä, mutta maksoi vaan ihan älyttömästi, että 140, niin ei ollut ihan sen verran rahaa. Sitten olisi tässä muuta. Tuossa on vähän frisbee-golfia. Golfeja on tullut nyt hankittua nyt 6 kappaletta. Ja tytön kanssa on mukava heitellä. Tuossa ihan lähellä on semmoinen jalkapallokenttä, niin siellä käy heittelemässä, että tulee liikuntaa ja hyvää ilmaa. Ja sitten niin tietenkin paljon helpompaa suositella frisbee-golfilla sinne jalkapallo niin maaleihin kuin semmoisiin frisbee-golf-koriin. Ehkä joskus voisi osata se frisbee-golf-koriin, niin voisi siihen sitä harjoitella. Katselin ihan hirveästi kaikkia frisbee-golf-videoita, mitä YouTubesta löytyy. Väinö Mäkelää, Seppo Paju, Tuomas Hyytinen. Tähän kaikkeen pitäisi katsoa tuossa, kun sattuu olemaan YouTube auki. Ja sitten semmoinen Fripaa kansaa, sitä on katsellut ja niillä on ihan hauskoja videoita. On näitä ihan hirveästi kaikkia. Fripaa kansa, Väinö Mäkelä. En ole seurannut ihan kaikkia. Seppo Paju. Ja niitä muita. Tuomas Hyytiäinen tai Hyytinen. Nekin on harjoitellut niin ties kuinka monta vuotta. Että ne, ainakin se Fripaa kanssa pojat sanoo, että ne on niin 16 vuotta jo niin pelannut. Siinä on vähän aikaa saanut harjoitella. Frisbee-golfi on muuten ihan hauskaa, mutta sitten niin silloin kun mä kävin tuolla liikuntahallin takana pelaamassa silloin se frisbee-golf-kori, niin siinä on se ensimmäinen väylä. Niin siinä on tehty ihan älytön semmoinen oja siihen ja vielä tosi syvä. Niin tietenkin se kun on frisbee-golfi, niin tippui ensin sinne. Sitten mä yritin sitä jatkaa eteenpäin, niin sitten se meni vielä syvemmälle ja siinä oli vähän vettä ja sitten oli vähän nokkosia. Sitten mä menin perästä ylös sieltä yksinään ja siellä itsekin kirvailin. Niin. No sitten niin se on muutenkin vähän huonosti hoidettu, jos niin koko frisbee-golf-rata, että sitten niin kakkosrata, niin sitten siinä on ihan älyttömän pitkää heinää. Tää on tosi tarkka, että mihin niin heittää se oma frisbee-golfissa, että mihin se laskeutuu. Ja niin. Yhden kerran on miinannut ja hukattua niin yhden valkoisen frisbee-golf-kiekon, eli tuo distance, eli se ei niin pitäisi lentää kaikista kauimmaksi. Niin oli ihan älyttömän pitkää maitohorsmaa. Sitten oli siinä niin myös siellä liikuntahallin takana. Niin sitten se oli se niin 4. väylä. Siitä niin kuin, se on kaikista pisin väylä. Niin sitten se frisbee-golf tai se frisbee lensi niin semmoiseen pitkään heinikkoon ja mulla kesti tosi kauan ennen kuin mä niin löysin se, että ei muistanut ollenkaan, että mihin kohtaan se tippui. Siinä saa hyvin paljon liikuntaa. Mulla tässä kellossa on semmonen frisbee-golfi niin oma treeni. Niin sitten kun sen laittaa päälle, niin näkee, että oliko mennyt kaloreita.
Niin, miten kauan sitten on mennyt siinä itse pelailussa ja sitten voi katsoa, että paljonko tulee askeleita. Ja minä ainakaan niin vesisatteella paljon halua sitä harrastaa, enkä talvella harrasta ollenkaan. Ja kesällä vaan silloin, kun on hyvä ilma. Semmoista. Tänään on ollut hyvä päivä. Tämä viikko on ollut tosi hyvä. Ja ne ihmiset, jotka katsoo tätä, niin kiitoksia teille, että paljonko mulla on tällä hetkellä noita tilaajia. Esimerkiksi kun katsoin, niin oli 185. Tuntuu, että se koko ajan nousee ja laskee. No 185 on tällä hetkellä. Tuossa oli joku yöllä laittanut viestiä, että milloin tulee Hot Wings-video, mutta minä en tykkää Hot Wingsista ollenkaan. Ei tule semmoista videota ikinä. Semmoista. Tehän tässä muuta höpöttäisi. Eipä mulla nyt tuu enää muuta mieleen. Hyvää viikonloppua ja nähdään taas. Heippa!